No onneksi samalla kylällä löytyi K-latauspiste, joka näyttää toimivan, että nyt 100 kilowatilla pusketaan autoon virtaa ja latauskin on valmis tuota pikaa. Pysähdyin Jämsän Patalahdessa ST1, täällä on Ionityn latausasema. Ja se lähti kyllä ihan kiukuttelematta tuolla Pay and Tray, mutta nyt lataus päättyi. Mitä ihmettä? Palauta pistoke pidekkeeseen. Mitähän täällä tapahtuu? Voi vittu. Nyt siirrettiin tiltin tehneen Ionikin latausasemalta Jämsän keskustaan K-Marketille. Nyt ainakin toistaiseksi lataa. Ja täällä valot vilkkuu. Eiköhän tästä nyt uskalla lähteä vessaa etsimään.